Moro! Näistä LTO-kennoista kysellään uskomattoman paljon kaikkea, niin mä nyt päätin tehdä vielä yhden videon tästä aiheesta. Elikkäs. Ihan ensimmäisenä, oli sitten balansointia tai ei, niin kannattaa laittaa nämä kennot rinnan, mitä nyt käyttää samassa sarjassa. Kun laittaa näin rinnan, niin näiden jännitteet tasapainottuu tai jänniteerot minimoitu, eikä tarpeeksi vaan ottaa, jos ei ole mitään jänniteeroa kennojen välillä. Ja tämä on tosi tärkeä homma. Varsinkin jos ei käytä balansointia ollenkaan, niin kuin mä teen. Koska balansointi on näiden kanssa aika turha. Kun se on kumminkin niin kallis se loppujen lopuksi se balansointi, että ei sitä ei ole vaan järkeä laittaa. Ei sitä nyt haittaakaan ole, mutta tietenkin se syö virtaa koko ajan siellä, niin mulla on tässä on ollut pariakin erilaista testissä, niin kyllä sitä oikeastaan enemmän on haittaa kuin hyötyä. Nämä kennot on ollut tässä nyt mitäköhän mä sanoisin, 5 tuntia. No semmoista 0,01 voltin heittoa näillä nyt oli, niin ihan ok. Eikä tämä alkaisi olla kytkentä valmis tämä jo. Näillä nyt ei ollutkaan kuin jotain 0,04 volttia tai jotakin. Näillä oli muistaakseni jänniteeroa. Maksimijänniteero kennojen välillä, niin tähän nyt ei kauan tietenkään meekään. Eikä ehkä jonkun tunti per 0,01 volttia. Eikä 0,1 voltin eroilla, niin 0,1 voltin erolla niin noin 10 tuntia ottaa, niin on valmis. Ei välttämättä mene niinkään kauan. No, sitten kun tämä on saatu tehtyä, niin pitää tehdä tämmösiä alumiinipalikoita. Mulla on täällä näitä nyt valmiiksi tehty jo. Jos joku ei itse pysty tekemään, niin pistäkää mulle vaan viestiä, niin mä saan kyllä näitä tehtyä ihan halpaa hintaa. Eli tämä on ihan 5 milli paksua alumiinia, 5 senttiä leveätä. Tämä on aivan riittävää tähän käyttöön. Toki tässä voisi käyttää sentin vahvaakin, mutta siitä ei hyödy yhtään oikeastaan mitään. Mä kokeilin 2 tämmöisellä, mutta se hyöty oli aivan minimaalinen. Tai en mä tiedä, oliko siinä mitään eroa. Eroa tosiaan, että turhaa käyttää senttistä 10 milliä vahvaa, kun tää 5 millinenkin piisaa. Tai ehkä jos ihan kaikki tehoriippeet ottaa irti, niin siinä voi olla jotain 0,0 jotain volttia eroa, mutta tai 0,1 volttia, mutta se ei ole mitään merkitystä. Ainakaan tässä peruskäytössä. Niin, näiden mittoja multa kyseltiin. Eikä nämä palat on noin 10 senttiä, 100 milliä pitkiä. Ja toki nämä on sen 5 senttiä tää leveys ja tää paksuus on sen, mitenköhän mä voin näyttää, että se on sen 5 milliä. 5 milliä vahvaa tavaraa. Ja tämä reikien väli, siinähän on ideana se, että näiden pitää jäädä pikkasen irralleen noiden kennojen toisista, ettei tule mitään ongelmia.
Eli kun laittaa 2 kennoa tähän näin, niin tulee aina vieretysten niin kytketään sarjaan näitä näin, niin ne ei saa osua kennot toisiinsa. Niin tää on noin 7 senttiä, se on se aika lailla optimietäisyys, semmoinen 7 senttiä. Niin kuin tästä nyt näkyy, niin näillä jäi muutaman millin rako. No mä voin näyttää tästä vielä sen sitten, kun mä kasaan näitä sarjoja tosta noin, niin näette sitten. Sitten mulla on ihan tämmöiset nämä terminaalit vaan. Eikä tehty kierteet tähän ja M8-pultit. Että noin yksinkertaiset. Noihin menee kuitenkin niin paljon kaapeleita, niin piti laittaa 2, että yksi pultti ei riittänyt enää. Tai no olisi riittänyt, jos olisi tehnyt 10 sentin mittaisen, mutta ei semmoisen hälyttömän pitkän, mutta kummiskin. No sitten kun tämä on saatu kasattua, niin sitten siihen tarvitsee joku tämmöiset suojat niille alumiinipalikoille sun muille. Niin mä oon itse tehnyt tämmöset puusta vaan. Ja tässä on tämmöset reijät, mistä nuo menee nuo navaat läpi tuolta. Sitten mä lyön tähän teipin vaan päälle, ettei pääse koskemaan toisensa tosiaan nuo kennot sitten. Mä voin näyttää minkä näköinen tää on kasattuna sitten kohta, kun mä tästä tätä lähden kasaamaan. Ja tosiaan näistä multa nyt kyseltiin näistä paloista, niin siinä nyt oli suurin piirtein mitat. Ja mä saan noita kyllä tehtyäkin, jos on jollakin tarvetta. Jos nyt ei hirveän kauan. No nyt kun lähdetään kasaamaan tätä meidän sarjaa tästä näin, niin ihan ekana kannattaa hioa nämä alumiinipalat, nuo kosketuspinnat. Näissä näkyy hyvin, että näissä on tommonen joku lakka tai joku suoja-aine, en tiedä mikä tässä on päällä, niin ne pitää hioa puhki. Se näyttää tältä, kun se on sitten hiottu. Niin toimii huomattavasti paremmin kuin nuo hiottu. No sitten muttereina kannattaa käyttää ruostumattomia tämmöisiä kiiltäviä muttereita. Mulla on ihan nämä on Motonetista haettu. Ja jos käyttää ruostuvia, niin siinä on semmonen ongelma, että ne hapettuu. Eli kun käyttää tämmösiä, tässä on tämä väriero, toinen on mattapintainen ja toinen on kiiltävä. Kun käyttää näitä mattapintaisia, näitä ruostuvia, niin nämä hapettuu tosi nopeasti. Tai näihin tulee sellainen ihme valkoinen kerros päälle, kun ottaa vähän kosteutta. Niin näihin kiiltäviin ei tule mitään ruostumattomia. Kannattaa noita ehdottomasti käyttää. Näistä tosiaan oli se M12 kierre. Niin täältä jo näkyykin M12. Elikkä pitää tehdä semmonen 12,5-13 millin reikä näille. Näissä on 13 millin reijät mulle näissä paloissa. Ja ne menee nätisti tästä. Noin vaan. Ja tuonne jää tommonen rako kennojen välille. Mutta nyt tässä vaiheessa kannattaa tehdä teippaukset näiden kennojen välille. Eli mä tykkään tehdä niin, että mä pistän niinku yhden teipi, 2 ja 1 ja 2, 1 ja niin eteenpäin. Että nämä tosiaan ei pysty mitenkään koskemaan nämä kennot toisiaan. Laittaa muutaman kerroksen sähköteippiä tai mitä teippiä ikinä haluaakaan ympärille, niin ei tule sitä ongelmaa, että nämä kennot voisi osua toisiinsa. Sitten jos nämä osuu, niin ne alkaa kipinöimään herkästi kennosta toiseen,
Ja sitten sinne tulee reikä, ja näistä vuotaa nesteet pihalle. Ja sitten ne on käyttökelvottomia. Eikä näissä on tämmöinen surkea muovi vaan päällä. Eikä nämä, sen takia nämä on vähän surkeita nämä näin, kun näissä ei ole kunnon suojaa mitään. Mulla on kyllä suunnitteilla näille suoja tai semmoinen kotelo 3D tulostettuna, mutta kun pitäisi hommata vaan ne vehkeet tai 3D-tulostin. Tai jos joku tietää jonkun hyvä 3D-tulostimen tai muuta niin asiaa näistä 3D-tulostihommista, niin mä tarttisin semmoisen 3D-tulostimen, millä saa tehtyä semmoista materiaalia, mikä kestää autolämpötilat, eli ihan niin se normi, onko se nyt PLA vai mikähän se nyt on, niin sitähän ei voi käyttää, sen mä oon ottanut selvää, että pitää olla jotain vähän parempaa tavaraa. Ja tämä pituus on 40 senttiä suurin piirtein, tai no ylikin, niin mä tarvitsin semmoisen, millä saisi tehtyä näinkin ison alueen kerralla tulostettua, eli saisi olla aika isoikin se tulostiin sitten. Mutta joo, jos jollain jotain vinkkiä heittää, niin pistäkää kommenttia. Mutta se olisi tosiaan ensi vuonna tarkoitus hommata se 3D-tulosti jossain vaiheessa, niin alan tekemään näille niitä koteloita ja sun muuta. Se olisi niinku vähän olisi ideana semmoista, mutta katsotaan nyt. Jos nyt vaan löytyy sopiva tulostin, niin sitten mä alan tekemään 3D-tulosti. Mutta juu, jatketaan tätä hommaa tästä. No niin, nyt olisi tämä kasassa. Eli mä laitoin tähän nyt nämä kennot sarjaa, että saadaan jännite nousemaan. Ja kapasiteetti pysyy samana. Eli tää sarja on vieläkin tuo 40 amperituntia. Mutta jännite on tietenkin sitten vaan isompi. Noin 2,3 volttia aina yksi, niin siellä tulee joku, jos se 13,8 volttia, mitä näistä nyt tulikaan, en nyt muista ulkoa. No joo, mutta kun nämä kytkee, niin joka toinen menee eri päin, niin kuin näkyykin. Eli tää plus-terminaali, tää näkyy, tää on neljön mallinen. Miinusterminaali on pyöreä, no sitä nyt ei tästä näykään, mutta se on pyöreä. Elikkäs nää saa helposti laittua, vaikka en tätä ei näkiskään tästä muovikuoresta. Ei näkisi noita merkintöjä, niin sais kumminkin nää laittua oikein. Elikkä plus on tuo 4. Plus, miinus, plus, miinus, plus, miinus, plus, miinus, plus, miinus, plus, miinus. Eikä nyt tämä on oikein kytketty sarjaa. Ja tässä nyt ei pitäisi olla mitään ihmeempiä kysymyksiä. No joo, näiden kiristyksestä vielä. Eli nämä on 19 milli. No mutterit 19 milli. Niin nämä pitää jättää aika löysälle. Elikkä kun tällä vääntää, niin ei tosiaankaan saa vääntää täysillä voimilla. Elikkä saa olla tosi varovainen, kun näitä laittaa kiinni. Eikä mäkin yleensä 2 sormilla tästä väännän nämä vaan. 2 sormilla tästä näin väännän kireelle, niin ettei mene vaan liian kireelle nuo. Ne vähän niin kuin tuntuu, että ne jäisi liian löysälle, mutta kyllä ne mulla ainakin on pysynyt hyvin. Eikä tähän kävisi semmonen pikkunen 1/4 semmonen räikkä, niin se olisi hyvä tähän hommaan. Kun sillä kiristelisi, niin olisi ihan hyvää momenttia nuo. Ja tämä on tosiaan aivan liian pitkä. Tuo vaarissa nämä menee herkästi, kun mä poikikin nämä, että jos kiristää yhtään liikaa, niin ei kannata. Ja täällä on justiin se venttiili täällä. En tiedä näkyykö tässä yhtään sitä venttiilikohtaa, mutta tuo näkyykin tuo kiristysmomentti 7 newtonia. 7 newtonmetriä, niin se on tosi vähän. Tosi pieni voima. Mutta juu, näissä on tosiaan se venttiilikin jossain tässä jommaskummas päässä, niin tosiaan
Sen takia näitä ei saa kiristää niin kireelle. Mutta juu, eipä nyt tähän asiaan pitäisi olla enää mitään kysyttävää. En mä ainakaan muista, että olisi tullut mitään. Ja tämä on tosiaan ihan tämän näköinen. Ja nyt meidän pitää seuraavaksi saada suojattua nämä kennojen, tai nämä päädyt pitää saada suojattua. Mä oon tehnyt tommoset palat, mitkä tuolla näkyy, niin mä en nyt kerro noista kohta, kun nuo kuivuu. Mä pikkasen maasin noita äsken, niin jatketaan siitä. Tässä nyt on etuakuntialle tuleva tämmönen näitä LTO-kennojen teline. Tai tää oli mun eka prototyyppi, minkä mä tein. Niin tää on tehty samalla tyylillä vaan, mutta sieltä tuli 2 kennoa. Ja tuli vähän niinku normi, miten normi akku on. Niin on tuossa ja tuossa ne terminaalit sitten. Että ei olekaan suorassa, kun ei se olisi mahtunut ylipäätään sinne niin. Ja tämä on tehty justiin samalla lailla. Tässä on, tää on 25 millin tämä reikäpora. Tämä on aika hyvän kokoinen justiin näille muttereille, mitä tässä on. Oliko nää nyt? Tää mittasi, niin oli vähän päälle 20 milliä. – 2122 milliä. On tuo suburi halkasia, niin 25 millin tätä reikä oli justiin soppeli niille, että on sopivan timmisovitus. Näilläkin tosiaan se väli oli 7 senttiä. Ja näin päin totta kai samalla lailla, ettei se, niinku se etäisyys muutu mitenkään. No joo, nyt vielä näistä päädyvistä, mikä tulee näihin napoihin. Elikkä mä teen ihan puusta vaan. Olikohan tää nyt 3 senttistä, vähän turhan paksua tämä on, mutta tähän kelpaisi kyllä ohkaisempikin, kun ne on noin syvällä nuo terminaalit tuolla. Tai nuo navat, miten ne nyt aatteleekaan. Tämä tosiaan tulee tähän päälle vaan, se uppoo justiin. Noin. Noin vaan, ja sitten nää vaan kiristää yhteen vaikka jollain liinalla. Liinaa mä oon normaalisti käyttänyt näissä. Ihan perusliinaa vaan. Keskeltä vaan yhdellä liinalla kiinni. Niin se toimii ihan näppärästi. Jos mulla ei oo liinaa, niin mä veen tähän nippusteen vaan ympärille. Ja näette, että näillä on just ihan sama tuo 7 sentin. Tää on tää 7 senttiä ero näillä. Tai etäisyys, niin näillä on kanssa 7 senttiä täällä. Ja tämä on. Oli tää nyt 10 senttiä leveä tämä mun materiaali. 10 senttistä joo. Tää alempi levy. Tää jäi vähän vajaaksi, mutta mä oon käyttänyt jotain 4,2 ja semmoista, mutta nyt ei ollut ihan niin pitkää pätkää, niin jäi pikkusen vajaaksi tuo pää, mutta ei se nyt maailmaa kaada. Ja tää yläpala on vähän lyhkäsempi, koska tossa on nuo plus- ja miinusterminaali. Nämä kannattaa tosiaan merkitä sitten nämä, ettei vaan laita väärinpäin. Tässä nyt näkyy hyvin, että tämä on plussa, niin merkataan sinne ja tuolla on miinus. Ettei tule ton kytkennän kanssa sitten ongelmaa. Mutta juu, tämmönen vaan. Tämmönen systeemi. Mä löin tosta keskeltä vielä nippusiteen. Mutta tosiaan mulla on se ideana, että mä tekisin 3D-tulostamalla näitä paloja. Varmaan sitten ihan myyntiinkin asti jossain vaiheessa. Jos mä nyt saisin vaan
jostain sopivan 3D-tulostimen hommattua, niin olisi tosiaan näppärä homma sitten tulostella niitä vaan. Kohan tää puusta vähän tämmösen tehdä vähän typerää ja saisi tehtyä paljon pienemmän tästä systeemistä. Ja no paremman kokonaisuuden saisi tehtyä ja sitten saisi tehtyä vaikka, että saisi kokonaan nämä kylekkin täältä kennojen nää. Kaikki nämä kennotkin vaikka piiloon jos tahtoisi tai jotain semmoista. En tiedä, katsotaan. Mutta juu, tämmönen tämä nyt on sitten. Ei mikään se ihmeempi homma. Ja toivottavasti nyt ei tule enää niin paljon kysymyksiä, kun joutuu näihin vastaamaan niin usein. Morjens.